Nonni. Nyt meillä on vanhassa navetassa vasikoitten juottohetki. Ossi juottaa ne. Ensin ne saa noin kupit. Minä kyllä teen eri lailla, että mä laitan ensin yhdelle kupin ja kaadaan sinne maidot, sit vasta seuraavalle kupin ja kaadaan, mutta ei se haittaa. Mä samalla esittelen nämä kaikki meidän vasikat. Tässä on ensimmäisenä Royal Enfield ja sen emä on Ottava. Sitten Ristiserkku, jonka emä on Nato. Sitten kukas siellä on? Sitten tuossa on Rubik, jonka emä on Lelu. Ja riisisuklaa, jonka emä Noukat. Nämä on meidän nuorimmat täällä vanhassa navetassa. Ja sitten tulee maito. Ja sitten katsotaan, että jokaiselle oma tutti. Noin. Saa vielä toisen sankollisen. Sitten pitää tulla esittelemään nää, et kerkiin esitellä nää juo niin nopeasti. Tässä ensin Rakastaja, Naikkonen on sen emä. Sitten toisena Rillu, Nellu on sen emä. Sitten täällä on Retriikka, Justiina on sen emä. Punainen on Rossika, Ossika on sen emä. Ja Ronda on tuossa keskellä ja Onda on sen emä. Ronda on mun lemppareita. Tai aika moni näistä oikeestaan. Noin, niin juo. Ja toi maito on sellaista 38-40 asteista, kun ne juo. Ja 2 kertaa päivässä ja noin 5 litraa per nenä per kerta. Sitten vielä vanhimmat keritään äkkiä esittelee, mutta nää saa enää vähemmän maitoa, koska ne vierotetaan maidosta pikkuhiljaa. Mut tossa on ensimmäisenä Roihuvuori ja sen emä oli toi Nursio. Sitten on Residuaali tossa toisena ja Osamäärä oli sen emä. Kukas siellä on kolmantena? Te ootte juonut jo. Riivatun söpö on siinä. Joon söpön vasikka. Sitten tuossa on DJ Ronirex. Se on DJ Orionin vasikka. Ja sitten Raneferef oli tuossa keskellä jo. Nefertitin vasikka. Noin. Mut teillä on tosiaan paljon rehua täällä. Niin. Ja sitten myös jauhoja. Niin ne oppii sitten syömään. Tai osaa ne jo kaikki syö rehua. Nää saa tosiaan eniten nää nuorimmat. Oh, nyt vuotaa vähän tuttikin. No. Ne välillä saa noita vähän vedettyä silleen, että nää vuotaa. Tää kohta korjata. Onko teillä vielä? Ei oo oikeestaan. Hyvä. No. Jukaten. Moi. Tänne. Moikka. Rakastaja ja Ronda siinä. Ja Retriikka. Noin. Tät. Syökää rehua. Hyvä. Hyvä. Ja sä tuut syömään mua. Noin. Hyvä. Noin. Hyvä. Pitää.
Miten mä saan kameran pois, kun on käsi ihan liassa.